kehis kolmatta kertaa. Takas kun boomerangi Suomen nakuteeman kodin, se tarjoaa sulle klangi. Skenen esimarssit, viikonlopulle startti. Taakka ja sä, mitä muuta sit edes tarttis? Jengin urat perataan, eri purat tsekataan. Vierailijat skabaa, kuka ehti junan ekana? Meidän sohval story huipuis ja pohjis. Kun ei oo olemas teemaa, johon taakka ei koskes. Ja se on Sonnin taakka, Suomen räpein, akuutein ja kuvataiteellisin podcast. Kiitos Tuomas. Ole hyvä, Kari. Meidän Sonnin taakka kolmas kausi on ollut antoisa toistaiseksi ja pitänyt sisällään paljon skenemme OG-osaston hahmoja ja tästä ei poukkoilla kauhean kauas nykyäänkään, tänäänkään. Nimittäin me saadaan vieraaksemme Jani Toliin. Ja me mietittiin Toliin sun kohdalla, että miksikä helvetiksi me sua tituleerataan, koska sä oot tehnyt hyvin rönsyilevästi kaikkea ja kauan. Niin luvallasi luen kollegamme ja kävelevän hip-hop-sanakirja Kari Paleface Miettisen määritelmän sun tekemisistä. Tää on ehkä ollut jonkun sun taidenäyttelyn tai jonkun yhteydessä, mutta tämä summas musta aika hienosti. Saat sitten sanoa, mikä tässä oli oikeaa ja mikä väärää, mutta Jani Toliin, kotimaisen graffititaiteen edelläkävijä. Alkaa hyvin. 15-vuotiaana graffitin SM:n voittanut Toliin on kehittänyt rajoja rikkovaa tekniikoiden yhdistelmäänsä jo 90-luvun alusta. Hänen töissään yhdistyy taiturimainen viivan ja pinnan hallinta monitasoisiin aiheisiin. Toliin teki postgraffitia jo ennen postgraffitia. Hän on tutkinut myös ihmismielen ulottuvuuksia ja filosofiaa. Tolinin töissä perinteisten kulttuurien teemat törmäävät urbaaniin kaupunkimaisemaan. Näin on tokaissut Paleface. Oletko samaa mieltä? Se on Palefacein mielipide. Mutta ihan hyvin tuommoinen kattava kakku tuohon alkuun, mutta muun muassa näillä linjoilla oot taapertanut hyvän tovin tässä. Heti kärkeen tuossa osuu toi 15-vuotiaana voitettu graffitin SM-titteli ja vuosi on ollut 90, mutta liekki on syttynyt jo kauan ennen sitä, niin kuten kaikkien meidän vieraiden kanssa me heitetään sutkin sinne lapsuuden syvään päähän ja minkälaisin taapertavin askelin Jani Toliin on lähtenyt marssimaan kohti hip-hop-kulttuuria. Elokuussa 1984. Näin. Silloin on Beat Street-leffa tullut teattereihin Suomessa ja ilmeisesti jossain Kympi-uutisissa tai uutisislehdessä jossain ollut joku selvennys, että on joku alakulttuuri, joka on tulossa New Yorkin Bronxista Suomeen ja se sisältää breaktanssin ja graffiti-nimisen taidemuodon ja räppäystä ja levyn pyörittämistä. Ja sitten jotain päiviä sen jälkeen mä menin kotini lähellä olevaa hylättyä tunneliin, mikä oli sehän niin kuin leikkipaikka silloin. Ja siellä oli yksi ensimmäisiä Suomessa tehtyä graffiteja, jonka oli tehnyt Damn the Bandit DJ Spinner. Tai Electrodynamicsin Spinner. Mm. Niin kuin, mut joo, kuitenkin Spinner. Etelä-haakalainen legenda. Ja siitä se taapertominen sitten lähti. Iski heti. Juu. Mikä siinä kiehtoi? Siinä kiehtoi kaikkein eniten se, että se oli teinien tai niin kuin kakaroitte itse keksimä juttu. Kaiken lisäksi vielä niin kuin tosi vähän osasta kakaroitte. Ja se, että siinä ei ollut yhtään opettajaa tai valmentajaa tai rehtoria tai ketään aikuista, joka olisi tehnyt paremmin. Se oli siinä aivan mielettömän kiinnostava juttu tai kiehtova juttu, koska niin kuin, se oli niin kuin kaikille aikuisille silleen, että tämä on meidän juttu, te ette tiedä tästä. Okei. Okay. Oliko se heti sitten niin kuin nimenomaan toi graffiti ja niin kuin maalauspuoli vai tuliko B-Streetistä kokonaisuus silleen, että kaikki tämä on vitun siisti? Kyllä se kokonaisuus tuli ja kyllähän kaikki yritti, niin kuin, no kuka oikeastaan ehkä yrittänyt räppää niinkään, mutta kyllä kaikki yritti breikkaa ja no, DJ-kamuikaan ei ollut ihan hirveästi kellään, niin sekin jäi vähän vähemmälle, mitä nyt niin kuin ihmiset ehkä kuormittiin, että vanhempien levareita. Mutta graffiti ja breikkaus oli ne, mistä niin kuin
itse ja monet muutkin on aikaisesti silloin innostunut. Minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin muutama viikko vaille 10. Niin just. Okei. No sitten meni kuitenkin se viisi vuotta ennen tuohon Graffiti SM:ää ja tota, mun tietämykseni on sillai pintapuolista ton graffitin kanssa, että mä en ole koskaan esimerkiksi maalannut itse, että mä oon taas sitten viehtynyt heti ensin niistä mikkihommista ja noista, mutta sitten tietysti tosi ihailevasti seurannut ja jotain ujoja sketchejä sitten piirrellyt ja muuta niin kuin, että silmä on aina miellyttänyt, mutta ei minkäännäköistä hajua, minkälaista on ollut suomalainen graffiti vuonna 90. Ja mulle 90 merkkaa varmaan Italian futiskisoa 90, että se on sitten taas ollut vielä itsellä pinnalla siinä eniten. Mutta miten sä oot osannut mennä 15-kesäisenä skaboihin ja minkälaista se kuhina oli tekijöiden kesken sillä? Mä olin itse asiassa myös 14-13-vuotiaan niissä skaboissa. Kiitos. Ja mä olin niissä finaaleissa jo edeltävänä vuonna kanssa. Minkälainen taho tämmöistä järjesti edes? Lepakko. Eli Elävä musiikin yhdistys Elmu ry, joka sitten, kun Lepakko purettiin, niin ne toimi nosturissa. Ja nyt jossain uudessa paikassa, mutta niin kuin siellä järkättiin ensimmäiset graffiti SM-skabat, breikkauksia SM-skabat ja niin kuin Electric Boogie ja kaikki. Niin kuin siellä oli räppikeikat, siellä oli ensimmäinen ramppi. Niin se oli sellainen niin kuin alakulttuurikeskus. Siis Stadin Elmu on ollut noin silmät auki jo tuolloin. Kyllä. Wow. Ei täällä Lahdessa ollut sellaista. Ei todellakaan ollut. Ja siis tohon aikaan mä olin 5, mua kiinnosti hiekan syöminen. Siihen ei Elmua tarvittu. Ja Turtlesit tiedät sä. Turtlesit oli kova juttu. Joku niistäkin kyllä graffittiin. No mitä sitten, kun 90 vuonna voittaa graffitin SM-tittelin, niin mitä se teki sulle? Validoiko se sua jotenkin tekijänä, pönkitti entisestä, että tätä mä haluan tehdä? Sait sä jotain töitä? Niin kuin, mitä se merkitsi sitten tuommoinen titteli? Se on vaan skaba, mutta Suomen mestari kuulostaa aina hienolta. Töitä mä sain siitä, koska periaatteessa niin kuin kaikki, jotka soitti Elmuun ja kertoi, että tarvitsisi graffitin, niin ne sai mun numero. Ja seuraavana vuonna ei enää järkätty niitä skaboja, niin itse asiassa seuraavat 5 vuotta varmaan niin kuin kaikki yhteydet, mitä tuli Elmuun, niin mulle tuli keikkaa. Kyllä siinä varmaan jonkun verran kusikin nousi päähän ja on se kaikki työllistyminen saattanut jotain kateuttakin aiheuttaa. Okei. Oliko se sitten heti menikö se sitten siihen, että tässä menee uskottavuus ja, tai siis katu uskottavuus, että se tolino ihan selautti heti? No periaatteessa se ehti mennä jo siinä niin kuin skava voitos, koska mun se voittoduuni oli sellainen niin kuin tosi crossover, vähän niin kuin tekniikoita ja tyylejä yhdistelevä juttu. Niin sellaisella suorituksella pääsi kyllä sitten niin kuin kaikkien hardcore graffitimaalareiden silmätikuksi. Mm. No mites nuori mies kontras sitten tällaista? Olit fakoo joo ja omaa tietä sitten eteenpäin. Basically joo. Oliko sulla niinku, kun sä oot kumminkin tehnyt mittavan uran nimenomaan kuvataiteen ja graffitin parissa, niin oliko sulle niinku alusta asti selvää, että sä tuut tekemään noita ammatiksessa? Joo ja ei. En mä sitä oikeastaan hirveästi ajatellut, mutta se tuntui ainoalta luontavalta vaihtoehdolta. Siis mun faijan kanssa kuvataiteilija, niin se on siksi ollut tavallaan niin kuin easy. Mä lopetin lukion kesken 16-vuotiaan ja olin sen jälkeen vähän aikaa vaan tuuliajolla, mikä on silloin ollut. No ehkä se silloinkaan ollut hyvä idea, mutta silloin se on ollut niin kuin jollain tavalla mahdollista. Nykyään mä en suosittelisi kenellekään lukio- ja ekaluokkalaiselle sitä. Mutta niin, jotenkin tuntuu, että, niinku, että kai nämä hommat niinku jotenkin lutviutuu. Ja sitten jossain vaiheessa mut pyydettiin mainostoimistoon töihin ja niinku, siinä välissä mä olin opetellut jo itse graafikoksi. Ja sitten mä tein sitä vähän aikaa ja nyt syyskuussa tulee 20 vuotta siitä, kun mä oon perustanut firman. Onneksi olkoon. Joo, hyvä. 20 on aina hyvä rajapäivä. Asiat lutviutuivat.
no käest suuhun, mutta niin kuin tässä ollaan ilman pomoa. Aivan. Edelleen puuttuu se rehtori. Hyvä. Unohtui kysyä tuossa ihan tuossa alkulähteiltä sieltä B-Streetistä sitten kimmokkeen saaneena, niin minkä verran puuhastelit muiden elementtien parissa tuossa alkutaipaleella? No, kyllä mä yritin breikkaa siinä, missä muutkin. Ja käytiin tanssiopistolla Charles Salterin tunneilla. Kuten varmaan moni muukin silloin. Ja oli mulla Vivancon mikseri ja ensin yksi nauhavetoinen tekniksi ja sitten niinku SL Tonni 200 sen mä sain 15-vuotislahjaksi. Se mulla on edelleen. Nice. Mutta ei musta ikinä mitään DJ tullut. Soittelen levyä kyllä, mutta niinku, se on vaan levyä soittamista. Mä kutsuisin itseäni DJ:ksi. Mitäs räppihommat? Ootko ikinä kokeillut? Tosi hiljasta. Mä säästän se ehkä eläkepäiville. Sieltä vielä yksi hattu. Joo, no siis mun edesmennyt isoäiti oli lausuntataiteilija. Niin mun lapsuuden piinakokemuksiin kuuluu monituntiset lausuntaesitykset. Tiedätkö, mutta siikaa keskittymishäiriöisen kakarana, kun mummi vetää 3 tuntia ulkomuistista. Go mummi. Mitä on lausuntataide? Sivistyksessäni on aukko. Runojen tai pakinoitten tai niin kuin ihan minkä tahansa tekstin niin kuin tulkitsemista. Sillä, että miten sitä ääntää ja rytmittää ja kyllä sä nyt räppärinä tiedät. Joo. No on se niin. Mummi tehnyt siinä. Mutta siis niin kuin tolleen niin kuin... Basically sama kuin räppääminen, mutta akapellan. Nep. No mutta ei, se on ollut varmaan äärimmäisen perseestä silloin, mutta se on tehnyt mahtavan palveluksen sun sanavarastolla. Ja on. Siihen on osallistunut kyllä, mutta siis on lukenut mulle paljon, kun mä oon ollut pieni. Lukekaa lapsillenne. Todellakin. Missä vaiheessa hommat oli sillä Tolinin tolalla, että Suomi kävi siinä määrin pieniksi, että taidettaan pääs harjoittamaan myös ulkomaille. Mun mielestä merkittävä asia on se, että sulla on ollut omissa nimissä näyttelyitä maailmalla ja otetaan tämmöinen kansainvälisyysloikka jo tässä vaiheessa. Eka näyttely oli Tukholmas 99. Eli semmoisen 10 melkein kuitenkin painanut sitten tosta, jos SM-voittoa miettii, niin sitten... Joo. Niin, 10 vuotta niin ulkomaille. Kyllä. Miten semmoinen aukesi? Tukholmas pyörimällä. Menee ja tekee, niin ovet auki. Joo. No siis kun 90-luvun alussa sitten, tai no jo vähän ennen kuin itse oli täysikäinen, mutta siinä vaiheessa kun niinku yöelämä kiinnosti jo, niin stadissa ei ollut oikeastaan niinku hoppiklubeja. Tukholmas oli, niin sitten siellä piti alkaa viettää aikaa enemmän. Ja muutenkin niin kuin 90-luvun pintaa Helsingin hip-hop-skene oli aika gone. Niin sitten tuli vietettyä paljon kesiä Tukholmassa. Tutustuttu ensin graffitimaalareihin ja sitten breikkareihin ja räppäreihin ja silleen. Ja sitten myös muutama putiikin pitäjä ja sitä kautta ne näyttelyt sitten sääty. Hienoa. Mulla on täällä joku semmoinen ohkainen luntti. Se oli vähän sun aikajanaa. Oliko se toi Boutique Sportif? Oui. Tukholmassa, joo. Kyllä. Ja sitten on ollut sen verran kivaa, että seuraavana vuonna uudestaan. Joo, ja molemmat möi loppuu. Mitä se about niinku tarkoittaa näin asiaan vihkiytymättömälle? Et minkä verran tuommoiseen, tai mitä tarkoittaa loppuun myyminen tuossa kontekstissa? Sitä, että sieltä ei täydy tuoda yhtään taulua kotiin. Niin just, että taide on löytänyt uuden omistajan. Joo. Aika hienoa. Joo. Sulla on muutenkin tai kun ollaan välillä istuttu iltaa, niin sulla on aina huikeat storeja sun ulkomaanmatkoilta ja ihmisistä, ketä sä oot tavannut. Niin toivon, että tässä tulee niitäkin tänään. Mä toivon, että me mennään mieluummin jonnekin filosofiseen suuntaan. Joo, kaikki nimet, mitä voi dropata. Ja, niin kannattaa dropata. Ja kaikki vähän saadaan keltaista lehdistöä tähänkin. Mun mielestä olisi aiheellista puhua pikkasen hiphopin niin
synnystä ja siitä, että, niin kuin, tai että minkälaisissa olosuhteissa koko kulttuuri on syntynyt ja millaisena se on niin kuin laitettu liikenteeseen. Eli silloin, kun se on 80-luvun levinnyt muualla länsimaihin ja niin kuin sittemmin Aasiaa sun muualla, niin, tota, niin se on kuitenkin ollut niin kuin erittäin vähäosasten nuorten. Ja siis voi sanoa pääsääntöisesti niin kuin kaikki hip-hop-pioneerit on ollut alaikäisiä. Se on ollut oikeasti niin kuin kakaroiden keksimä juttu. Ja se ympäristö, missä on syntynyt, niin vertaus nykypäivän Palestiinaan ei ole mitenkään liioteltua. Tässä on hauska luku. 70-luvun aikana Bronxissa paloi 97% rakennuksista. Se on paljon. 1976 vuoden tilastopiikki oli 13 752 tuhopolttoa. Bronx in flames. Niin, no toi antaa ainakin uuden merkityksen sille, että burnaa. Joo. Niin, mutta, niin se on kirjaimellisesti tuhkista. Niin, mutta et siis silleen, että se on syntynyt ympäristössä, missä niinku jokaisen naapuritalo on palanut. Jokainen on varmaan menettänyt jotain omaisia. PTSD-termi on vielä tunnettu, mutta niinku sitä on varmaan ollut liikenteessä. Asutaan sellaisella puolella kaupunkiin, että niinku kyttiä tai palolaitosta ei juurikaan kiinnosta yhtään mikään. Et koetaan niinku varmaan aikamoista angstia koko järjestelmää kohtaan, koska niinku ollaan siellä short end of the stick niinku ihan kaikessa. Sen lisäksi katujengit, mitkä on ollut melkein korttelikohtaisia, silleen, että jos sä niinku meet sun omaa kotikorttelista pidemmälle, niin patan saamisen mahdollisuus on niinku tosi realistinen. Sen lisäksi niillä katujengeillä on ollut vielä rape squadei. Meno on ollut oikeasti ihan vitu savagee. Mm. Niin se, että tollainen kulttuuri on syntynyt niinku kakaroitten keksimänä, niinku graffiti, breikkaaminen, scratchaaminen silleen, että joku muksu on tehnyt mitun levysoittimesta instrumentti, niin se on vitu himmeet. Ja siihen on ollut kaikki tervetulleet. Kaikki, jotka vaan osaa, siis kynnelle kykenevät. Omaksu estetiikka, kehitä omat niin arvot, kehitä oma tyyli, näytä mihin susta on. Tervetuloa. Niin, tervetuloa. Tämä oli hyvä. Ja niin, että sä vedit tämän tässä on pyöritty asian ympärillä ja sitä jossain määrin taklattukin, mutta hip-hop on ollut nyt niin kuin aikamoisen tulituksen kohteena tässä. Niin tämä on äärimmäisen tärkeä tuoda alkulähteet oikeasti esille. Sen takia mun mielestä noista pitääkin keskustella, koska niin kuin se narratiivi, että kukaan olisi niin kuin vieraana tai turistina tai vierailijana tai niin kuin hip-hop-kulttuurissa, se ei vaan pidä paikkaansa. Mm. Ja sellaista narratiivia ei mun mielestä pidä niinku opettaa kellekään. Paina tupi jotain nappia. Sulla on tähän hyviä. Ai onko? Tämä juonnan sisään tämmöisen ääniefektin. Joo, juonna vaan. Niin, onhan mulla. Noin. Pommei. Tämä kuulosti Bronxilta. Niin. Joo, mutta niin, hyvä pointti. Niin, ja ne ensimmäiset teesit hip-hop-kulttuurissa on ollut peace, unity, love and having fun. Niin, se että vaikka on paljon räppäreitä, jotka on misogyynei tai homofobikkoi, niin hip-hop-kulttuuri ei ole sitä kuitenkaan ikinä ollut. Jep. Et jos sä et ymmärrä, niin kun, tai siis jos sä väität, että on ok olla homofobikko tai misogyyni hip-hopis, niin mitä vitun kohtaa siitä unitista sä et ymmärrä? Aivan. Joo, ja toi on jotenkin niin kun sen kanssa kipuillut tosi paljon, kun sieltä tulee sitten, kun hip-hop-kulttuuria lähtee tuolla someroskalaatikossa puolustamaan, niin kuin, että ne tietyt stereotypiat on kasvanut niin isoksi, että gangsterrapin maine, tietyt lyriikat ja muut, että no, naista halventavat, kultaketjuilla leveilevät idiotit, niin. Sehän on ihan totta osittain, niin valitettavaa kuin se onkin. Siis G's up, hoes down. Niin, siinä on ihan siis hyvin kiteytyy, missä vitu, myös ollaan oltu. Ihan vitu hirveät paskaa. Jep. Ei se ole helpoin käsiteltävä. Niin, ja siis niinku, tässä on ehkä just niinku, saat esimerkiksi, mä oon sen verran vanhempi, että mähän on kasvanut sit tohon niinku ton aikakauden räppiin, että mä löysin sen sit niinku Wu-Tangin ja muiden mukana. Joo.
Niin, mä muistan, että mulla kesti aikaa hyväksyä Wu-Tang, koska yhdellä niistä oli naamare. Mä olin siellä, että mitä vitu imakopaskaa tää on. Niin. Hei. Kyllä. Ghostface on yksi kaikkein näköjään parhaista räppäreistä. Mä oon ihan samaa mieltä. Niin, mulla vaan meni hetken aikaa hyväksyissä. Siis mä rakastan Ghostia, niin kuin for the record. Paitsi, että ne sen jutut, niin kuin... Nyt mä kuuntelin Spotify-ansioista jotain se uusimpia levyjä. Ja olin silleen, että oikeasti sä et enää edes asu varmaan noilla huudella. Miksi sä heität edelleen tuota kolapusherin konnaläppää, niin kuin, että ketä toi kiinnostaa? Tai silleen, että eikö hävetä? Mutta siis, kuinka, jos ajatellaan tätä, että kuinka moni räppäri, niin kuin, teetkö, mistä Rick Ross räppää edelleen? Ei lähetä Rick Rossiin. Niin. Silleen, että sun kämppä on... Sun kämppä... Jani Tolle ja Rick Ross ei niin, mahdu sun, samaan. Niin. Mutta sä ajatella ihan vaan niin kuin silleen läppänä, että oot sä nähnyt Prinssille Morsian kakkosen jatko-osan? Eh. No kumminkin, se palatsi, mikä on niin kuin Samundan palatsi, joo, se on Rick Rossin hima, as it is. Hyvä sillä. Ja se räppää edelleen kolan pushaamisesta. Joten tota... Joo, se on edelleenkin vanginvartija identiteettivaras. Kertoo lukea se elämäkerta itse asiassa. No, niin, se oli hyvä. Se oli oikeasti hyvä. Joo, se on hyvä. Se on oikeasti hyvä. Osaatko se muka kirjoittaa? Osaa. Siis, ja ihan siis for the record, Rick Ross on niin kuin oikeasti hyvä niin kuin biisin kirjoittaja. Jos sä mietit, miten hyvin se kuvailee asioita, niin Rick Ross on oikeasti hyvä kirjoittamaan. Ja se identiteettivarkausjuttu ainakin elämäkerrassa, se oli vähän silleen, että sillä oli hustle, mihin tarvittiin inside manin. Niin se oli se niin kuin ajatus silloin, vartija-ajatus. Pitäneet tutustua. Kannattaa. Siis sillä tietenkin kuka tahansa voi kirjoittaa oman historiansa, miten haluaa. Joo, historia on yleensä sen voittajan kirjoittama. Niin, ja tiedät, sä voit kertoa sun tarinan, miten sä haluat. Ja ei kukaan loppupeleissä tiedä, miten se on mennyt kuin sinä itse. Niin. Niin. Ja niinhän sama päätä jokaiseen meistä. Kyllä. Niin. Se on muuten hauska ajatus, että jokainen meistä on jonkun tarinassa se paha tyyppi. Ihan vitun varmasti. Meni oikein. Rupesin ajattelemaan oikein, kenen tarinassa mä oon. Kuinka monessa? Kuinka monen. Mikähän on viimeinen tarina, missä on pahiksena. Joo. Tää nyt vähän rönsys. Pienen. Sori. Tää on podcast. Tää on myös Suomen rönsyylevin podcast. Mutta jotta jotain linjaa tähän löytäisin, niin... Nyt ryhtiä. Sä oot meidän vieras ja sä vedät just mitä tuntuu, mutta mainitsin ne, jos pysytään hetki sun tekemisissä nimenomaan, niin mainitsin ne näyttelyt ulkomailla, niin missä kaikkialla sulla on ollut töitä esille? Maita. Ei niitä nyt ihan hirveästi ole. Ruotsissa... Mulla on ensinnäkin niin huono muisti, että sun ei pitäisi kysyä muuta. Tökitään. Skandaali ei muistanut mitään, joten, joten sulla on hyvä, siellä on yhdet semmoiset pohjat. Ruotsissa, Espanjassa, Hollannissa, Jenkeissä. Varmaan siinä. No johan siinä on. No mutta siinä on maita. Ja maailma aukesi menemällä ja paikalla olemalla, niin... Jenkeissäkin ilmeisesti on tullut sitten oltua, koska sut mainitaan tuolla, että sä liityt useampaankin yhdysvaltalaiseen graffiti-kruuhun, jotka on perin maineikkaita, niin toki, niin kuin sanoit, että hip-hop inklusiivinen kulttuuri, jossa osaat ja näytät taitos, niin on tervetullut, mutta minkälaisia, kuinka päällään pitää seistä, että pääsee jenkkiläisiin mainekkaisiin graffajengeihin jäseneksi? Ei ollenkaan. Kai siinkin niin kuin sosiaalisilla suhteilla ja sosiaalisilla kyvyillä on jonkun verran merkitystä. Ja sille tuli päätänsä niin kuin hengaa siellä. Ei kukaan tule sua niin kuin kotoa hakea. Mutta niin. Mulla kävi hirveän hyvä säkä mun ensimmäisen reissuun 98 New Yorkissa. Mä sain sinne hyvät kontaktit. Ja sit se verkosto on vaan laajentunut siitä. Mut silleen, että siellä vaan niinku ekalla kerran ländäs niinku tavallaan just siihen oikeaan porukkaan. Ne hip-hop-legendat, siis graffiti ihan sama tuolla kuin breikkilegendat, ne on todella mielissään siitä, että se niitten tai niitten isoveljen kehittämä juttu
on levinnyt ympäri maailmaa. Tuossa just eilen yksi graffitilegenda, se on kaveri kuin Freedom, jonka mukaan on nimetty myös The Freedom Tunnel. Okei. Okay. Niin se puhui T-Kid 170-nimisestä legendasta, joka on niin kuin tosi merkittävä graffitimaalari. Ja se kertoi sen 80-luvun alun reissuista Eurooppaan ja mainitsi erikseen vielä sille, että kuinka näiden reissujen aikana T-Kid on validoinut paikallisten tyylimestareiden urien alkutaipaleita. Niin se on aika selkeä testamentti siitä, että, niin kuin, että kaikki nämä tekijät oikeasti tosi fiiliksissä siitä, että juttu vaan levii. Aivan. Ihan väriin tai seksuaalisuuteen katsomatta. Mutta eikö se ollut alun perin vähän niin kuin ihan ajatuksena? Sehän se oli. Mutta eihän, niin kuin nythän kun on ollut keskustelua tästä, että kuka saa vaikka räpätä ja kuka ei saa, niin eihän siinä, keskusteluhan ei ole ollut siitä, että esimerkiksi valkoiset ei saisi räpätä. Tai, niin vaikka tai sitäkin on yritetty niin kuin kääntää. Tai että joku olisi turistina. Niin kuin sitähän keskustelua ei ole ollut nytten, vaan se, että jos sä oot kulttuurissa. Sitä on ollut tanssipiireissä. No okei, okay, se on ehkä. Valitettavaa. Joo. Mutta just, että varsinkin niin kuin räppäämisessä, jos niin kuin ajatellaan vaikka sitä Jebon ulostuloa, niin siinähän oli kyse enemmän siitä, että on räppäreitä, ketkä ei niin kuin oikeastaan niille ei ole enää mitään arvoja. Ne räppää, mutta ne ei mitenkään noudata mitään, mikä liittyy hip-hop-kulttuuriin. Niin sehän oli enemmän se keskustelu. Joo, ja se on. Esimerkiksi voit sä olla räppäri olematta antirasisti. Ja niin sen piti olla, mutta aika paljon kismitti toi, miten sitten taas vedettiin mutkia suoraksi ja otettiin se sillä. Nyt siellä huudetaan, ettei valkoinen saa räpätä. Mutta ei kukaan koskaan sanonut. Viime aikoina mä muistan, kun on julkisesti sanonut, että valkoista ei saa tyyliin räpätä, Lord Jamar, joka sanoi, että Eminem on turisti. Well, niin, no. Räppi on kohta puoli vuosisataa vanha juttu. Se myy enemmän kuin rock tai pop. Se on levinnyt niin laajalle ja on niin moninaistunut, että se on mun mielestä tavallaan ihan niin kuin johdonmukaista, että kaikki räppärit ei sit enää ole hoppareita. Jep. Niin, ei kaikki rokkaritkaan varmaan niin kuin aidoimpia rokkareita. Niin niin. Joo, johan toihan on silleen loogista, että mitä isommaksi niin. Juttu menee, niin, ja mitä kauemmas siitä alkupisteestä mennään, niin historiahan nyt hämärtyy. Jos et sä oot tosi kiinnostunut siitä kulttuurista, vaan sä vaan digaat ilmaisumuodosta. Niin. Mä nyt henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että jos sä nyt oot räppäri, niin kyllä ne sen verran läksyä pitäisi lukea. Luonnollisesti. Että tietää, mitkä arvot liittyy siihen. Kyllä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Mut sit taas toisaalta räppi on niin mainstreamia, että se on tavallaan jollekin ihmiselle, joka niinku jollekin teinille, joka on syntynyt maailmaan, missä on jo räppilistoilla, niin se on vaan yksi ilmaisumuoto silleen, että teet sä yhtä lailla kuin joku voi olla sieltä, että mä tykkään sähkökitarasta, en mä ole kellekään rokkarille mitään velkaa. Kyllä, näinhän se just niin, nimenomaan joo, ja menee. Jos ajatellaan, että tuolla joku nyt 16-vuotias ihminen vaikka, niin ei se ole elänyt aikana, jolloin ei vaikka olisi ollut suomenkielistä rap-musaa. Niin. Ihan ymmärrettävästi se alkuperä hämärtyy sille, koska se on kasvanut siihen, että tuolla on Rähinä ja tuolla on Cheek ja tuolla on JVG. Niin. Ne on ollut aina olemassa sille. Niin, ja että räppi ei ole mitenkään missään vaiheessa ollut niinku heille altavastaaja, niin. Vaan mainstreamia. Niin, eikä siinä välttämättä tajukkaa, että on alun perin niinku pääsääntöisesti niinku mustien ja puertorikolaisten, bronxilaisten kakaroiden keksimä juttu. Niin. Palaten vielä nopeasti mustien ja puertorikolaisten kakaroiden keksimään juttuun. Viime viikon loppuna globaalin breakdance-skenen, eli b-boy-skenen, kaikki länsimaalaiset jäsenet surukseen saivat todeta, kuinka paljon homofobikoita skenemme sisältää. Sellainen breakki-eventti kuin Battle of the Year, mikä on yli 400 vanha, oli viikonloppuun postannut Instagramiin pride-solidaarisuuspostauksen.
jonka jälkeen sitten ihan vittu tolkuton määrä venäläisiä breikkareita ilmoitti koko maailmalle, kuinka homofobikoita he ovat. Ja sitten, ja joo, me oltiin me niin kuin Flow Mokrevin kanssa muun muassa silleen, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Ja tota, ihan vitu surullista. Että et kyllä niin kuin skenen sisälläkin on vielä niin kuin kulttuurityötä niin kuin tekemättä. Minkälainen tunnelma siellä on ollut? Sotsissa oli kisat nyt, josta muun muassa Hatsolo otti tota pronssimitskun ja onnea tota valkoiselle gorillalle sinne, mutta tosiaan Venäjä on ollut niin paljon polttopisteissä näissä suvaitsemattomuusasioissa ja sitten on vielä skabat tuolla ja jos on b-boyskenessä kuohunut, niin onkohan siellä ollut framilla setit kisoissa, en tiedä sitten. Mä en ole varma. Mä en ole varma, pitää jutella Johanneksen kanssa, mutta niinku todella toivon, että kaikki, jotka vaan niinku tuossa skenessä valokeilaa pääsee, niin käyttäisi vastuullisesti sen hetkensä niinku puhumalla noiden asioiden puolesta. Jep. Siis mä olin oikeasti ihan järkyttynyt siitä, että niinku, et oman rakkaan hip-hop-skeneen sisällä niinku voi löytyä niin paljon breikkareita, jotka vihaa homoja. Se oli ihan hirveet. Tuo on muutenkin mielenkiintoinen, koska niin kuin ainakin oman nyt 30 vuotta kestäneen niin kuin diikkailun, mistä 20 vuotta aktiivista omaa tekemistä, niin sen matkan aikana niin homofobia on ollut kyllä niin kuin tosi isolla. Jos niin kuin äsken mainitsin gangsterrapin ja tota kultaketjut ja G's Up, Hose Down, niin tota, niin on kyllä ollut tota, sitä mystistä gay-räppäriä on etsitty ja osoiteltu ja syytelty, kuka se on. Ikään kuin jossain olisi joku yksi homoräppäri, kuka se täällä niin kuin on. Oliko se Diddy? Oliko se Jay-Z? Jep, ja kuitenkin niin kuin sitten aika synonyymi silleen, että sä oot ämmä, sä oot homo. Niin kuin, että se on tota, aika kaukana sieltä Bronxin lähtökohdista kyllä, että on siellä taklattavaa, että on meillä painolastia. On, ja siis totta kai kiistatta siellä Bronxissa siihenkin aikaan on ihan varmasti ollut misogynia ja homofobia ja niinku, kaikkea niitä niinku yksilötasolla, mutta niinku tuon kulttuurin niinku aatetasolla sillä ei ole ikinä ollut tilaa. Että on se vähän silleen jännä. Tuossa kun kamerat ei vielä käynyt, niin mainitsin NFL Jenkkifutisliigan historian ensimmäisen ulostulon, mikä tapahtui viime viikolla ja nyt on 2021. NBA-historiassa on pari kaapista tullutta pelaajaa ja tota, edelleen sitä gay-rapperia aika paljon etsitään. Oliko Tyler the Creator jossain vaiheessa, oliko sekin joku heitto vai tota... Hän ainakin tuli kaapista. Niin en tiedä, oliko niin kuin trollausta, mutta ainakin tuli kaapista ja sanoi, että... Tai ainakin siis sanoi olevansa homo. Ja eikö Frank Ocean? Joo, Frank Ocean myös. Jep. Ja on nyt muutamia tullut, mutta ei kyllä kovin paljon. Niin. Ja kyllähän jos muistetaan... Jos no Lil Nas X varmaan. Niin, Lil Nas X, joo. Mutta jos ajatellaan vaikka Eminemia silloin, kun Eminem oli oikeasti maailman isoin räppäri ja niin kuin... puhutuin räppäri. Niin jos ajatellaan, että kuinka paljon silki oli sitä niin kuin fucking faggot-juttua levyllä. No aivan vitusti. Niin tuollahan kyllä normalisoidaan sellaista. Ja joo, siis, se... Joo. Ja kyllä mäkin mietin jo omaa lapsuutta ylipäänsä. Mä mietin sitä äsken, että yli ennen kuin kukaan edes ties, mitä homous on, niin vitu homo oli kyllä niin kuin haukkumassa. Jep. Ihan jostain, tiedätkö, hiekkalaatikolta. Joo, ja on ikävä kyllä edelleen, että tässä on esimerkiksi tokaluokkalaiselle niin selitetty näitä asioita, kun niin kuin joku huutelee koulun pihalla homoa, niin tota, ei se poistunut ole. Että joo, tota, ei varmaan vielä hetkeen. Että poikakulta, tiedätkö mistä on kysymys edes? Mutta valitettavasti toisin kuin niinku NFL:ssä tai NBA:ssa, niin tota... breikkiskenessä esimerkiksi, tai sen enempää graffitiskenessäkään, niin kuin kukaan ei ole tullut kaapista ulos. Mm.
Ja breikkiskenessä valitettavasti on niinku osittain ymmärrettävä ihan siksi, että jos sä oot niinku maailman huippubreikkari ja sä elät sillä tanssilla, niin jos sä tuut kaapissa, niin kaikki sun Itä-Euroopan ja Venäjän keikat loppuu siihen. Mä tiedän henkilö, siis yksi noista maailman huipuista on mun henkilökohtainen hyvä ystävä ja se on kaapissa tosta syystä. Aika rajo. Se on ihan hirveet. Miten tällaista asiaa voidaan niin kuin aukasta? Ne on aika nimittäin piukassa tollaset asenteet. Joo. Meidän Flow Mokrevi yksi jäsen, joka soittelee levyjä ja tekee musiikkia, sanoi, että se nyt on ollut tuolla Baltian mais ja Venäjällä niin kuin keikoilla niin kuin ihan niissä niin kuin progressiivisimmissa piireissä. Ja sanoi, että kyllä ne sieltä tulee, mutta että niin kuin, mutta että siinä vaan menee vähän aikaa. No Toliin. Tämä ei nyt minun ja Tuomakseen niin liity. Sä olet meidän vieras, mutta omakohtaiset muistot on tietysti tosi tärkeitä tässä. Ja kun mä olen tavannut sut ensimmäisen kerran, se on liittynyt olennaisesti Rähinä-rekordsiin. Se liittyy aikaan, jolloin mä oon ystävystynyt Rähinä-ukkojen kanssa ja enemmän tavattiin Helsingin yössä ja muuta. Ja Toliin pyöri siellä ja hip-hop, Suomi hip-hop-entusiastit on nähnyt sun nimeä levyn kansissa ja on julkista Suomi rap-historiaa, että olet muun muassa suunnitellut Rähinän logon ja Alkutaipaleen kansitaidetta ja musavideoita ja sä olennaisesti liityt Rähinän Recordsin Alkutaipaleeseen ja olet toiminut siellä Elalle ja Uniikille jonkin sorttisena mentorina alkuvuosina, niin käydään vähän Rähinässä. Ainakin Rähinän kirjassa. Niin, ja nostetaan Rähinän historiikissa esiin ja näin, niin mitä Rähinän Records merkitsee sulle ja miten sun ja kundien tieton aikanaan kohdan? No siis me ollaan tavattu Elastisen ja Uniikin kanssa Savage Feet Break-ryhmän kautta, tai siis niin kuin, koska me oltiin samassa ryhmässä. Niin oikeastaan sitä kautta niin kuin, asiat vaan meni aika niin kuin luontavasti. Kundit oli alkamassa räppää just silloin. Ne tartti ilmettä. Mä olin se, joka teki ilmeitä. Niin siinä se oikeastaan lyhykäisyydessä oli. Mutta niin, pyörittiin paljon yhdessä. Meillä on jonkun verran ikäeroa, niin mulla oli parempi kosketuspinta Helsingin yöelämään ja mä oon vienyt kundeja paikkoihin jonkun verran jonoa jostain jotenkin breikkitreenien jälkeen. Ja sopivalla senioriteetillä. Joo, ja saunottanut silloisen mainostoimiston saunatiloissa tosi aktiivisesti. Vanha saunottaja, ihan helmi. Onko jossain OG-saunamies. Onko jossain Rähinän logon original sketch tallessa? Mä en ole ihan varma löytyykö se originaali sketsi, mutta mä löysin se originaalin skannauksen vähän aikaa sitten. Ootko sä ollut nimen kanssa tekemisissä vai vasta, että nyt me tarvitaan logo? Ei, pelkän logon. Se alkuperäinen sketsi on jonkun sanomalehden sivulla laitaa kuulokärkikynällä. Ja just sen failin mä löysin vähän aikaa sitten. Tuliko kundelta siinä jotain inputtia tai toiveita niin kuin alkuun, että me tarvittaisiin tällainen vai onko se ihan Ei, kyllä se meni kerralla maaliin. No. Onko siitä mitään, mitä sä halusit tuoda esiin, minkälaisia ajatuskulkuja on silloin? Nyt tehdään suomalaiselle räppikreville logoa, niin mitä ajatustyötä oli logon, legendaarisen logon taustalla? En pysty Suomesta nostamaan tunnetumpaa suomi-rap-symbolia, mitä Rähinän R on. No, ajatustyö siinä taustalla oli, että sen täytyy toimia niin kuin levyyhtiölogot yleensäkin, eli siellä CDs tai Vinskan takana postimerkin kokoisena. Ja koska se nimikin on vähän boostaava, niin sitten mä tein R, mikä tavallaan niin kuin pyrkii kehyksistään ulos. Joo. Että tullaan niin kuin ovenkarmit paukkuen. Miltä tämä oli hyvä. Joo, miltä tommoinen tuntuu, että kun en usko, että kukaan niin kuin tehdessä ajattelee, että tässä tulee niin kuin silleen ikoninen
tai eeppinen juttu. Joo, ei todellakaan. Niin. Siis en usko, että on yhtäkään tyyppiä, joka voi, niin tietenkin on fiiliksissä tekemisestään, mutta se, että sä duunat jotain ja oot silleen, että tässä tulee nyt niin kuin legendaarinen juttu. Jengi tatuoitua liitteensä sitä. Niin, ja se, että niin kuin, sano, niin kuin Kari just sanoi hyvin, että varmaan koko Suomen rap-musiikin historian niin kuin tunnistettavin yksittäinen kuva. On se. Thanks. Sattuuko sitä sitten paremmin sanoa? Thanks. Olitko muuten, tuli mieleen tästä noista ystävystymisen alkuajoista ja muista, niin räppikeikoilla, niin jenkkiräppikeikoilla stadissa pyörineenä, niin Rähinä Recordsin Taival oli tosi alussa ja kundit oli painaneet jotain merkkaria itselleen, missä oli ehkä joku niin kuin mikki, mikä oli semmoinen niin kuin karakteriukkeli ja oli jotain Rähinä Records-hommaa, niin oot sä ollut niitä piirtämässä? En. Mä veikkaan, että toi on Timo pieni huijauksen design. Joo, soundaa myös Timolta. Joo. Mutta muistan, että mitä paitoja nämä on, mitä jätkiä nämä on. Ja kun ei vielä niin kuin yhtään tiennyt, että se on ollut jo ennen tätä niin kuin kundit veiton levyyhtiö unelman todeksi. Mutta muistan jotain niin kuin Rähinä designeja nähneeni niin kuin vaan yleisön joukossa siellä. Hei, yksi anekdootti, kun sä kysyit siitä, että onko mä ollut sen nimen kanssa tekemisessä. Niin en, mutta mä oon ollut Sonilla palaverissa, miss päätettiin, että onko Fintelligens vai Fintelligenssi. Oho. Kova. Me oltiin kaikki Fintelligens-kannalla. Levyyhtiö oli silleen, mutta eikö se olisi vielä suomalaisena? Tuntuu tosi oudolta nyt ajatella. No Fintelligenssi, vai niinhän se kansan suussa onkin, mutta Fintelligenssi. Joo, ei se kuulostaa oikein. Kuulostaa sääilmiöltä. On otettavissa kahden päivän Fintelligenssi riivaa Suomea. Mitäs just noita aikoja, jos ajatellaan, että se oli kumminkin se, milloin suomenkielinen rap-musa ekaa kertaa nousi niin kuin valtavirtaan. Ja silleen, että no mä oon kertonut tämän tässä podcastissa monta kertaa, mutta siinä esimerkiksi niin kuin Porvosta Helsinkiin ei ole pitkä matka, mutta kuitenkin on pitkä matka silleen niin kuin nuorelle. Niin eihän me tiedetty siihen aikaan niin kuin silleen mistään mitään, niin kuin suomenkielistä rap-musasta tyyliin. Että sitten kun se tuli vasta niin kuin Rähinän myötä silleen, että tätä oikeasti voi tehdä Suomessa silleen, että Raptori oli sitä ennen silleen olemassa. Niin, no eihän siinä välissä niin kuin. Niin, tai olihan niin kuin, kyllähän niin kuin oli, kun ei me tiedetty mistään Nuerasta tai Damn Demandista tai tollaisista asioista. Mutta räppäskö Nuora suomeksi ennen Fintelligenssiä tai ketkään murmureista tai siibroista? Niin, kun ei me tiedetty edes niistä, tiedätkö silleen, se oli niin jotenkin. Niin, no, mutta siis siitä se on saanut alkunsa ja mä uskon, että niinku iso syy siihen on ollut se, että Kimmo ja Henkka oli sen colorblindin takia Ranskas. Ja näki siellä sen, että ranskalaiset on silleen, että totta kai me räppätään äidinkielellä. Joo, se on monesti tuotu niin julki, että se on ollut käänteen tekevä sellainen, että hei, että tämä kotimainen levyhylly on niin 5 metriä pidempi kuin jenkkihylly. Että niin, miksi tätä ei voisi tehdä Suomessa näin? Niin, mutta se oli juttu, mikä kolahti niin kuin tavallaan, tai siis se oli niin kuin Kimmo ja Henkan kokemus, se oli ehkä enemmän myös niin kuin niiden sukupolven kokemus. Niin kuin silloin, kun se Suomen räppi alkoi, niin mun oma kiinnostus sitä kohtaa ei ollut mitenkään kummonen. Ja mä olin muutenkin siinä vaiheessa niin kuin omaa rapin kuuntelua, että kuuntelin tosi valikoivasti jenkkiräppiä ja lähinnä vaan matskuu, mitä räppi on sämplännyt. Niin siis pakko myöntää, että mä vasta niin kuin muutama vuosi sitten kuuntelin Avaimen Punastilta enemmän. Olisin, että vittu, tää on kova levy. Muutama vuosi sitten. Dude, sä oot myös. Se on sukupuolikokemus. Sukupuolikokemus? Sukupolvikokemus. Tämä on tällainen sukupuolikokemus. No, kai se voi jollekin olla sitäkin, mutta Jani, mitkä kaikki Rähinä pitkäsoittokannet, grafiikat tuli sun käsistä? Nyt kiusataan muistia. Joo, se aina kannattaa. 3 ekaa Fintelligenssiä, 2 ekaa kapasiteettiyksikköä ja Avain. Just näin. Kai. Ehkä jotain muut kanssa, en ole ihan varma.
No mut classic shit. Jokseenkin sille ikonisia levyjä. Ihan hyvä läppä, jos sitten Tiileen on perehtynyt sitten 20 vuotta niin, myöhemmin siis, kuulun. Mä suunnittelin tämän kyllä. Niin, ei siis totta kai mä oon kuullut sitä niin kuin vähäsen, mutta et niin kuin mä en ollut siitä samalla tavalla innoissaan kuin, niin kuin teidän ikäiset. Mm. Sori. Te olette melkein sama ikäisiä. No, se on ollut merkittävä, mitä meillä on 3 vuotta ikäeroa. Onko meillä 3 vuotta ikäeroa? Milloin sä oot syntynyt? 74. No onhan sitten enemmän. Mä oon 79. Onhan siinä kato. Kyllä hänellä on kredui pojitella meitsiä ihan helposti. En ole pojittelemassa. Ei, vitsi. Niin, joo. Mutta mitä niin. Niin, mitä mieltä sä olit silloin suomen kielisestä räppäämisestä? Sä teit nyt kansia ja muuta, niin kelasit sä, että tää tulee olemaan niin kuin iso juttu? Siis musta oli siistiä, että niin tapahtuu. Siis totta kai se on niin kuin luonnollista, että niin kuin ilmaistaan äidinkielellä. Niin se oli siis hieno ilmiö. Se oli vaan tavallaan niin kuin se seuraava aalto, mihin itse ei kuulunut niin kuin ehkä niin paljon. Mutta mä olin iloinen siitä, että se sai alkunsa. En todellakaan osannut arvaa, että se paisuisi sellaisiin mittasuhteisiin niin kuin kävi, mutta niin kuin helvetin hienoa, että niin kävi. Siis mietin nyt, että joku B.I.G. on sanonut 93, you never thought that hip-hop could take it this far. This far. Niin, silloin. Niin, ja sitten hypätään siitä 2003 ja wow. Missä määrin sä hengasit Rähinä jätkeen kanssa? Olit sä bussissa mukana legendaarisilla reissuilla? Silloin lahtelaisen silmää näytti tosi taitilta se homma ja kaikki tuntui, että ketkä millään tavalla liittyi Rähinään, niin oli tosi siinä kiinni. Niin siellä oli paljon ei-mikkimiehiä kyllä niin kuin keikkareissuilla messissä. Niin oli. Joo, oli mä niillä aika paljon mukana. Ne oli kyllä niin kuin tosi hauskoja reissuja. Ei mitään hauskaa tarinaa olisi. Huono muisti. Ne on ollut niin hauskoja ne reissut, eihän nyt hauskasta jää varmaan mitään. Harva muistaa mitään kuin hauskasta. Ei jää muistin jälkeen. Niin se miinuspuoli niissä on ollut, että on tavallaan tullut kierrättyä Suomea aika paljon, mutta ei tiedä Suomesta yhtään mitään. Mutta se on vähän muutenkin, oli hauskanpitoa tai ei, mutta vähän meidän alan lieve ilmiö, että se on, niin, se on matka ja soundcheck ja hommat ja hotelli ja matka jatkuu, että ei siinä hirveästi noita kaupunkeja oteta sitten lopulta haltuun. Että oot käynyt kaikkialla, mutta et ole nähnyt mitään. Niin, oot nähnyt sen Venue ja Sokos Hotelli ja sitten ehkä yhden keskustorisnakari. Juuri näin. About now. Juuri näin. Mitä muuta, onko tommosia kaikille tuttuja Suomi Hip Hop -yhteyksiä Rähinän ulkopuolelta, onko Tolinin graafinen kosketus? Red Drama. Toki. Mikael Gabriel. Miklukin. Mikä Miklun julkaisu? Versus. Ai, vastikään. No, ikään kuin. Aika menee niin nopeasti. Just 5 vuotta sitten. Jep. Näin se menee nykyään. Eilen 5 vuotta sitten. Näin se menee nykyään. Niin. Jep. Okay. Onko se niin pitkä aika siitä? Onkohan täällä meidän mun auttavassa luntessa? Sedat muistelee podcast tässä nyt. Joo. Ei se nyt. Lasketaanko me bomfunkkeja? Lasketaan. Totta kai me lasketaan. Bomfunkkeja? Joo, sit niitä kanssa. Itse mua hävettää. Mä oon ihan varma, että tämän jälkeen muistaa niin kuin jotain oleellista, mutta tällaista tämä on. Ihminen on erehtyväinen ja unohtavainen. Kato kaikille meidän katsojille ja kuulijoille, että tuonne YouTube-kommenttikenttään voitte mennä sitten listaamaan asioita, mitä Jani Tolin on tehnyt, mitä Jani Tolin ei muista. Sama pää, kesät, talvet. No miten muuten, jos pysytään tällaisessa vähän maallikkoa auttavassa osiossa, niin missä kaikkialla tuommoisessa, miten nyt sanoisin, valtavirrassa sun käden jälkeä on saattanut nähdä? Karhu tölkis nyt tai karhu ipa tölkis nyt vikana ja muutamassa lumilaudassa ja en tiedä. Skeittilautoja tehtiin? Valitettavasti ei ensimmäistäkään. Jännä. Mielellään tekisin. Tekisin mielellään monta. Kyllä. Karhu tölkki, minkälainen story siinä oli? No ne otti yhteyttä ja sanoi, että näin kun julkaista muutaman jonkun ipan ja kaikki tulee jonkun taiteilijan kuvitus. Okei. Okay. Cool. Joo, se oli kiva keikka. No niin. Tuommoisista kaupallisista töistä, niin mikä on sulle semmoinen niin kuin rakkain? Voidaanko me ottaa seinämaalauksia mukaan vai pitääkö ne olla painettua kamaa?
Voidaan ottaa ihan mitä vaan mukaan. No sit mun varmaan rakkain duuni on Kamppisentterin kaksi muraalia, mitkä mä maalasin sinne 2005. Assa Reinani, Timo Pieni huijaus ja kuvataiteilija Janne Viljakainen. Nice. Joo, se oli ensimmäinen tosi ison skaalan keikka. Ihan niin kuin täydellä budjetilla. Niin, se oli mukava kokemus. Ja sellaisia olisi kiva tehdä lisää. Siis Kampin keskukseen? Joo, ne on nyt akustopaneleitten alla, kun se uusittiin. Mutta siellä ne ehti olla joku reilu 10 vuotta. Missä kohtaa ne siellä on? Siellä ylimmässä kerroksessa. Ai ne. Siinä on, no, toisessa niistä on Flowmoon entisen jäsenen Antopion muotokuva muun muassa. Okei. Koska aina jos voi, niin silloin täytyy nostaa frendejä. Niin. Mm. Tuo on asia, mikä mun mielestä on erittäin hip-hoppia ja koittanut parhaani tehdä sen suhteen, että autettaisiin toisiamme eikä painettaisiin, että se on musta tosi rap. Kyllä, joo. Ja siis erityisesti hip-hop. Mä just vähän aikaa sit tilasin yhden T-paidan meksikolais-englantilaiselta valokuvaaja journalistilta, joka on siis graffitimaalari. Ja se on siis noiden pakolaiskaravaaneissa matkustellut paljon ja tehnyt niinku juttuja niistä. Ja, osittain niinku se tyyppi havahtui kaikkea tuohon meininkiin siksi, että se pidätettiin Jenkeissä niin kuin, ja se joutui siellä systeemin sisään silleen, että se oli just noissa jossain pakolaiskeskuksissa. Hmm. Tosi raffeja tarinoita niin kuin El Salvadorista sun muualta. Niin se laittoi just T-paidan myyntiin, missä niin kuin, osa tuotosta menee jollekin yhteisölle. Mä kommentoin vaan, että vittu, että tuntui hyvältä, niin kuin, tiedät sä, laittaa rahaa tai maksaa jostain, mikä oikeasti niin kuin, jeesaa kanssa jotain. Että tämä on vittu niin hip-hoppia kuin vaan olla ja voi. No niin, se on just näin. Tuli mieleen ihan tuosta lennosta, mietin sun pitkää uraa ja sun duunia ja käytiin noissa kaupallisissa töissä, niin minkä tyyppistä tällaisen katuuskottavan kuvataiteilijan duuni on ihan niin kuin tuolta kulmalta, että jossain vaiheessa pitää ostaa leipää pöytään ja et ole kuitenkaan millään kuukausiliksalla ja tulee maksettuja duuneja silloin tällöin. Oot sä apurahageimissä tai miten tuommoinen niinku taiteilija, miten sä elät? Ei tarvitse siis kertoa sun tulojen niinku määrää. En tarkoita sitä, vaan niinku kädestä check suuhun. To check. Niin. Kädestä suuhun ja niin mulla on ollut viimeiset 4 vuotta yksi asiakas, mikä niinku on ollut tosi säännöllinen. Joo. Tosin nyt korona tietenkin on vaikuttanut siihen paljon, mutta tosi epäsäännölliset tulot, niin kuin äiti ja isä on auttanut eräänkin kerran vuokrankaan. Mm. Että jos mulla ei olisi sellaista tukiverkkoa, ja siis mä en todellakaan omistaa varakkaasta perheestä, niin varmaan olisi joutunut tekemään jotain muutakin välillä. Jep. Ja samaan hengenvetoon voi niin kuin perustella myös niin kuin sitä, että et tullut perustettua perhettä. No. Koska niin kuin se, että niin kuin nippanappa selvii itse, niin siihen epävarmuuteen tai jatkuvaan epävarmuuteen on tottunut. Mutta sitten jos pitäisi providea niin kuin jälkikasvulla, niin toi peli ei vetelisi. Onko kuinka, tai kävi jo heti alussa ilmi toi oman tien kulkeminen ja pomottomuus, niin onko tullut mieleen, että olisiko sitten isimpää vaan olla jollain mainostoimistolla sitten kuitenkin ottamassa varmaa leipää ja sitten taiteilla vähän siinä ohessa. Olisi se varmaan isimpää. Mutta valinta on ollut hyvä näin. Joo. Miten Jani Tolinin niin saa hommi, mistä sut saa kiinni, jengi tästä innostuu ja tuolta ajalta mä haluaisin kyllä jonkun hienon jutun. Niin ja onko kova tällainen, että en ota tuota, että pitääkö sut kun palkkaisi tai pyytäisi sulta jotain, niin pitääkö olla tietynlainen, että sä hyväksyt? Ei, siis niin kuin mä teen aika monipuolisesti asioita ja mitä enemmän niin kuin luotetaan siihen, että mä osaan tehdä sen, mitä mä osaan, eikä niin kuin hypätä art directorin rooliin, niin sitä mieluisampaa se on. Ja kaikkein mieluisinta on se, että jos joku niin kuin haluaa tilaa mut siksi, että se tykkää mun jäljestä silleen,
että se on, antaa täysin vapaat kädet. Mutta kyllä mielellään kuvitan asioita. Siis se, että jollekin sisällölle luo visuaalisen ilmeen, niin se on musta tosi tyydyttävää. Mä tekisin mielellään niin kuin kirjan kansiin, vaikka niin kuin runokirjojen kansiin. Oh, wow. Siis se, että sä niin kuin vangitset jonkun tai pystyt välittämään jonkun tunteen visuaalisesti, niin niin kuin that's that shit. No, tuossa ollaankin ytimessä. Hei, tuli yksi vielä rähinä liitännäinen juttu. Sä oot jossain määrin ohjannut musavideoita. Mulla tulee mieleen yksi. Ja se on Elastisen Syljen, eikö se? Joo. Minkälainen homma se oli ja miksi se on jäänyt vaan siihen yhteen? Kuka ei ole pyytänyt tekemään toista? ja mä oon niin älyttömän huono promo itteeni. Okei. Lähtisikö vielä musavideo? Tosi mielellään. Mä tykkään tanssia, mä tykkään visuaalisista asioista. Musavideo on niin kuin visuaalisten asioiden rytmittämistä. Niin, joo. Joo, kyllä, kyllä. Joo, tekisin tosi mielellään. Se oli hauska keikka ja kiitokset Sonille, että luotti muuhun siinä, vaikka ei ollut niin kuin oikein niin kuin mitään näyttöä. Mut konsepti oli yksinkertainen. Periaatteessa se video on niin kuin sama kuin levyä siinä kuin kansi, mutta se vaan liikkuu. Totta. Niin, silmä sain sen myytyä. Jep. Miten muuten äsken puhuttiin näistä, että niinku duuneista ja niinku ansaintamalleista ja muuta. Jos Jonni Toninilta haluaa tilata taulun, niin kuinka kallista se on? Tän jengi ymmärtää, ihmiset ymmärtää. Joo. Numeroita ja tylyjä hintoja. Ja mä promoon sua nyt tässä samalla, no. Että jos tuolla miettii ihminen, että mä haluan sisustaa mun himan, mä haluan Jani Tolinille taulun. Paljon mulla täytyy olla rahaa? No on ollut jotain 2-4 tonnin haarukas. Ja toivon, että hinnat nousee pian. Kyllä. Mutta eikö se kuvataiteilija ole vähän ikävästi, että pitää kuolla aika? Ei nyt marata. Mä en toivo, että hän kuolee. Mä aion lavastaa kuolemani. No niin, kyllä, se on hyvä. Niin sit myyt vähän tauluja ja sit tuut Facebookiin legendaarisella lainauksella, että huut kuolemastani ovat vähästi liioiteltuja. Meet sinne samaan paikkaan, missä Tupac hengaa. Joo. Ootte siellä. Pidätte hauskaa. Sinä Elvis ja Tupac. Oispa siellä joku itärannikkoräppäri. Niin. Matkaa on verrattain paljon hip-hop-kulttuurin parissa taitettu ja on tullut tässä moneen kertaan ilmi, että tuttu tarina, että ei oltaisi uskottu, että tällaiseksi menee, mutta minkälaisin silmin sä katsot suomalaisen graffitin nykytilaa? Seuraatko minkä verran junnuja? En superaktiivisesti, mutta näyttää ihan niin kuin siihen nähden, että meillä oli kuitenkin nollatoleranssi, mikä jätti niin kuin tai aiheutti oikeasti niin kuin syvää tuhoa, ylisukupolvellista tuhoa, niin siihen nähden täällä ollaan toivuttu ihan hyvin. Mutta tosiasia on se, että se nollatoleranssi aiheutti tosi paljon silleen, että välistä oikeastaan jäänyt niin kuin kokonaisia sukupolvia tai sitten ainoastaan sen sukupolven niin kuin se hardcore-laita. Joo. Mutta ihan jees. Ja siis tyylillisesti yksi frendi näytti just sen 16-vuotiaan skidin tekemiä luonnoksia. Ja ne oli oikeasti legittei. Se oli ilo nähdä, että joku sen ikäinen on niinku sisäistänyt niin paljon. Koska se ei tule itsestään. Kuinka paljon esimerkiksi kun Suvilahdessa on noita ilmaisia, niin laillisia seiniä ja muita, niin kuinka paljon nämä on niin kuin vaikuttanut sit siihen? Että siis uskon, että vaikuttanut tosi positiivisesti. Mun on vaikea sanoa, että mikä se hajonta on, että ketkä kaikki tai minkälaiset ihmiset käyttää niitä seiniä. Mutta niinku ihan fantastista, että sellaisia on. Ainoa vaan, että Suvilahtikin taitaa kohta olla niinku done. Kuten Sompa saunakin, niin sitten siinä alkaa olla noin Helsingin viimeiset ruohonjuuritason jutut. Voisi kuvitella, että se, että pystyy
harrastamaan ja harjoittamaan sitä ilman, että täytyy pelkää sitä, että joutuu maksamaan niin kuin aivan vitusti korvauksia, niin edesauttaa niin kuin tekijöiden syntymistä, tai niin kuin, että ne tulee. Kyllä, todellakin. Niin. Toisaalta kuitenkin täytyy muistaa, että graffiti on alun alkaen niin kuin luvatonta. Mm. Ja sitten monelle se osa siitä viehätyksestä on nuorena just se, että sitä ei tehdä luvan kanssa. Niin siinä mielessä, mä en tiedä, niin kuin, toki on hyvä, että noita laillisia seiniä on niin kuin ehdottomasti, mutta että niin kuin, toisaalta se, että moni asia on tehty niin helpoksi, niin se saattaa niin kuin, ei välttämättä olla niin kuin luotaan työntävää, mutta niin kuin laskee jonkun asian eksotiikkaa tai niin kuin sitä jännitystä. Joo, ja ihan no, aika yleispätevä ajatus. Niin, tai siis koska ihan esimerkkinä, mä en usko, että niin kuin kukaan mun sukupolvesta olisi niin kuin niin fanaattisesti niin kuin rakastunut hip-hoppia, jos kaiken, mikä olisi kiinnostanut, olisi saanut netistä tällään. Vaan se, että on niin kuin oikeasti niin kuin eletty puutteessa. Joo, ja sitten mä niin pystyn allekirjoittamaan ihan omaltakin kohdalta sen, että mikä hienous oli siinä. Tämä on taas vähän samaa paasaamista, mutta tämä podcast on tuonut tämän asian mun eteen monta kertaa. Mutta hienoimpia juttuja oli se, että tämä on meidän, tämä on erilaista, tämä on jotain muuta kuin rockia, niin kuin, että meidän juttu. Ja sitten sitä niin kuin ahmittiin ja yritettiin pala palalta saada kaikki, mikä liittyy hiphoppiin, niin se sitä sitten haalittiin niin, ja opiskeltiin ja imettiin. Tätä, ei voi nyt opiskella missään. Et sä et niin, voi oli, mennä Popjats-konservatorioon opiskelemaan räppää. Se oli äärimmäisen mielenkiintoista ja toi niin paljon sellaista meidän jutun ylpeyttä, niin kun puhuttiin siitä JVG:hen ja Cheekiin ja Fintelligenssiin automaattisesti kasvavasta Suomi-junnusta, niin hienoa kun se niin kuin onkin, niin mä aina sanon sen, että se on ikävää, että se palo, mihin itse vielä ehti, niin että noi ei saa sitä tunnetta. Toivottavasti se tunne tulee sitten jostain muualta, mutta tietyllä lailla se niin kuin aatteen mieheksi kasvaminen oli niin törkeän siisti. Joo, siis mä veikkaan, että niin kuin nykynuoret, jotka haluaa jotain, mikä on niin kuin just meidän juttu, niin ne ei voi valita hiphoppia. Hmm. Tai sitten ne valitsee hiphopin sisältä jonkun asian, jos sellainen joskus kehittyy, mikä sitten ottaa niin kuin muuhun kulttuuriin niin ison pesäeron. Aivan. Tai jotain. Aivan. Nähtäväksi jää, mutta niin kuin. Joo, ja sehän ei ole siis näiden junnujen vika, sanottakoon. Ei. Ainahan sukupolvi haluaa itselleen oman asian. Että esimerkiksi tämä, että jos ajatellaan vaikka sun ja mun rap-sukupolvea, kun me arvostettiin sitä superlyyrisyyttä ja wordplaytä ja niin kuin MCMC-skillejä, niin toi nykyajan autotune-vaibailuhan on täysin niin kuin antiteesi sille. Jep. Kyllä, joo. Ja se on tavallaan se niin kuin kapina sillä, sitä vastaan. Kyllä. Tämä on meidän juttu. Word. Joo, ja siis, ja jos mä ymmärtäisin sitä keski-ikäisenä, niin siinä olisi jotain vikaa luultavasti. Niin, just näin. Se on ihan vitun siistä juttu. Niin kuin aivan vitun siistä juttu. No miten muuten sitten, missä määrin sä seuraat vaikka sitten hiphopin laajan spektrin sisältä, niin musapuolta, miten Suomi räppi sun mielestä? Haluatko sä sanoa tuntemuksia, miten Suomi räppi voi? Oot nähnyt ison kaaren. Mä tiedän Suomi räpistä oikeasti niin vähän. Siis mä en kuuntele radioa ollenkaan. Mulla ei ollut telkkaria siitä lähtien, kun digiboksit tuli. Mulla on adblockit joka paikassa. Mä oon tosi vähän niin kuin massamedian kanssa tekemisissä. Niin mä en kuule niin kuin vahingossa musiikkia, mä kuulen vaan musiikkia, mitä mä niin kuin itse valitsen soittaa. Niin kuin Suomi-räppi ei ole vaan ollut niillä soittolistoilla, niin mä en valitettavasti pysty sanoa tuohon paljon. Ei ole mitään tällaista, että tämä uusi tulokas on ollut tosi kova. Että I wish. siis meidän pitää tehdä Tolinille joku sellainen, tsekkaa nämä. Joo. Suomi-räppi nyt soittolista. Niin. Tästä saat kiinni. Niin. Joo, siis mä tiedän jotain nimiä, mutta niin kuin, teetkö, ihan turha mun on niitä pudotella tässä nyt, kun en mä tiedä niiden tekemisestä tarpeeksi. Hei, yksi piti kysyä. Meillä oli vanhan, silloin kun vielä Cheekin kanssa kiersin, niin me oli keikkaryhmän sisäinen tällainen yksi kulttiteos, jossa sä olet näytellyt. Ja
kävelevä Suomi-leffa sanakirja DJ Luoma varmasti osaa kyseisen pätkän ulkoa edelleen, mutta tällainen elokuva kuin Monterosso. Joo. Ja näyttelit siinä ansiokkaasti aika lailla varmasti omaa itseäsi. Ja näyttelin todella ansiokkaasti. Mä haluan tähän, koska mä istun Tolinia vastapäätä, niin mä haluan jotkut Monterosso muistat. Onko Monterosso ihan tyyli vaikka tubessa katsottava? Mä katsoin sen. Mä muistan, kun se leffa tuli ja mä en ikinä jotenkin tsekannut sitä silloin. Ja mä katsoin sen tänä aamuna YouTubesta. No niin, myöhäisheränäinen. Se on siellä 10 minuutin pätkissä. Mutta me aika ajoin aina palattiin siihen ja hotellissa nauraa käkätettiin ennen keikkaa tai vaikka keikan jatkoilla. Ja se on kuolemattomia one-linereita, mutta se on erään kaverin näkemys tai kokemus, punavuorin kokemus. Viikonloppu siinä, ansaittu viikonloppu setti siinä tulilla ja sen kanssa taistellaan, mut. Kerro vähän Monterossosta tämmöisenä kuriositeettina. Ja tekoprosessista, että miten se syntyi? No siis Monterosso on Jon Sundelin käsikirjoittama ja Jon Sundeli ja Tunna Milanoffin kahdesta ohjaama lyhäri. Ja se kertoo Punavuoresta, niin kuin, kuten kuvasit. Mutta Sundel oli asunut toistakymmentä vuotta Losissa ja periaatteessa sillä vähän niin kuin, siinä leffassa ollaan 30, mutta Sundel on tavallaan niin kuin sekoittanut sinne sen muistoja siitä niin kuin meidän 20-syydestä siellä. Että siinä tavallaan on niin kuin, sellaista niin kuin ysäri punavuorta niin kuin kombotettuna siihen 2000-luvun alkuun. Kukaan näyttelijöistä ei ole ollut aikaisemmin kamera edes. Ja kaikkien roolit oli kirjoittu niitä ihmisiä varten. Joo. Äärimmäisen kovia cameoita siellä. Siellä on helsinkiläisten ravintoloiden ovelta tuttuja kaappeja erittäin hyvässä valossa näytetty. Eikö Janne Nakki ollut kanssa siinä? Mä itse asiassa järkkäsin Nakin siihen kästiin. Okei. Okay. Joo, no siis siinä oli... Look what he became! En ota vastuut. Niin se ehkä on sun syy. Ei varmaan. Joo, siis olihan siinä immu kanssa, niin kuin mitä niin kuin uskottavuuteen tulee. Mutta sitten niin kuin osa niistä niin kuin tyypeistä, joita siihen oli kästetty, niin oli sellaisia niin kuin, tiedätkö, Solarium bodareita, joista yksi juoksi todella naismaisesti ja sillä taisi olla kajaali. Niin mä olin Tunnalle ja Rikulle silleen, että hei, niin kuin, ottakaa toi Nakki tohon mukaan, että vähän uskottavuutta. Ja siinä se. Pitääkin katsoa Nakit silmillä nyt toi uudestaan, koska mä en muista häntä siitä, mutta no, uskottava se siinä on. Se on esimerkiksi siinä pellin polttokohtauksessa. No niin, kyllä. Mutta kyllä mä putosin kyllä siitä, kun kumminkin Cannonball immu, joku istuu vähän kanssa kirjankin lukenut, kun se painaa sillä pyörällä. Pikku fillari lisäjämmä, niin se oli kyllä tätä. Joo, Nakki ei suostunut polkeet sykällä. Selvä. Joo, mutta tsekatkaa, Monterosso on mahtava teos. Kauan sitä kuvattiin? Hitto, kun muistaisi. Ehkä joku pari viikkoa. Siis se kuvattiin 2007 ja se tuli 2008 ulos. Mä olin itse asiassa 2008 kesällä just 3 kuukautta New Yorkissa ja mun piti lentää siinä puolesvälissä Helsinkiin tekee jälkiäänetys, käydä studiossa sanoa, no huh. Ja sit takas nykiin. Tänä päivänä sä olisit voinut tehdä sen iPhoneilla. Ei, mutta siis se oli oikeastaan ihan hyvä käydä täällä. Käytiin tsiikaa, siis se oli just juhannus, niin tuli nähtyä Jay-Z. Sopivasti siihen. 2008, Raumanmeren. Joo. Mä olin lämpäästä. Mä siinä ystävän Jay-Z eri lavalla, mutta mä olin lämpäästä. Niin, sä voit aina kertoa sen. Niin. No en ottakaan. Periaatteessa mä olin viimeinen esiintyjä ennen Jay-Z:tä. Missä vale? Aivan. Kundit, ennen kuin mennään. Ei, tuli vaan nyt vitsi tästä nyt kevyempi juttu. No vitsailen nyt. Kun name droppasit Jay-Z:n. Muistan, että sulla on joskus ollut Facebook-status, missä oli, että olen polttanut
näiden ihmisten. Ei, yhden kanssa en ole polttanut pilveä ja sitten sä listasit ihmisiä. Siinä ei ollut Jay-Z. Siinä ei ollut Jay-Z, mutta siinä oli muuta aika huikeita aamoja. No kyllä tässä nyt pitää miestä vähän kiristää. No, onko, siis, onko lunttilappua? On. Joo, siis toi oli silloin, kun oli joku kiertävä meemi, 10 bändiä artistia, jotka olen nähnyt livenä, yksi on Valetta, niin mä kirjoitin 10 bändiä kautta artistia, joiden kanssa olen polttanut pilveä, yksi on Valetta. Hit me! George Clinton, Beastie Boys, Guru, DJ Maseo, Andy McCoy, Mixmaster Mike, Petri Valli, Vesa-Matti Loiri, DJ Premier ja J Dilla. Missä sä oot polttanut Beastie Boysin kanssa pilveä? Rantarokis. Ei ku, mikä on Turussa? Ei ku Ruisrokissa. Selvä. Eli se ei ollut ainakaan vastaus. Se ei ollut vastaus tää. Me käydään kohtaan kaikki läpi. Mä haluan story. Niin, siis, sitä ajautuu tilanteisiin. Sitä ajautuu tilanteisiin, jos on sosiaalinen ja polttaa pilveä. Joo, mä jäin miettimään vastausta tähän, no, mutta siis, ehkä me siis rikokset ovat jo vanhentuneet. No aivan, aivan, juuri näin. Niin, olin äsken sitä aloittamassa. Tämä nyt tavallaan sivuaakin tietyllä tavalla tuolla tajunnassa sitä, mitä mä olin juontamassa sisään, että ennen kuin mennään G-Shockin kyselytuntiin, mikä tämänkin jakson lopettaa, niin palaan tuohon Palefacen alkuperäiseen niputukseen jävästä, niin tämä ihmismielen ulottuvuudet ja filosofia. Me on pakko vähän käydä jossain tämmöisessä. Mielellään. Tämmöisessä niin maailmassa vielä, koska mua viehättää tosi paljon esimerkiksi, kun sua seuraa somessa, niin sulla on tosi hyviä avauksia hyvin erilaisista aiheista ja siellä tosi kiintoisat ihmiset niihin pureutuu ja haastaakin sua ja sun omat avaukset on varsinkin hyvin haastavia ehkä semmoiseen valtavirta mielipiteeseen ja status quo on nähden, niin oot hauska seurattava myös tuolla. Sulla on vaihtoehtoisia ajatuksia ja ratkaisumalleja. Kiitos. Niin tupi sunkaan hengaa aktiivisesti ja muuta, mutta osaa ehkä ottaa tästä enemmän kiinni, mutta käydään vähän tuolla Tolinin mielenmaisemassa. No se on lähtökohtaisesti, kun tuntee jonkun ihmisen, niin on vaikea alkaa sitä haastattelemaan sitä silleen, ettei mene liian kaverilliseksi. Mutta koska ollaan me paljon puhuttu myös siitä, niin kuin mitkä asiat inspiroi ja muuta. Ja sulla on paljon ollut esimerkiksi, niin kuin, me ollaan käyty tosi monta keskustelua psykedeeleistä. Takuu varmasti. Joo. Niin. Joo, ne on 15 vuotta ollut aika lähellä sydäntä. Ja saman 15 vuoden aikana on niin kuin koko ajan tullut enemmän niin kuin aiheeseen liittyvää uutta tutkimustietoa, mitkä on ollut koko ajan vaan niin kuin toinen toista ällistyttävämpiä. Ja nythän Jenkeissä niin kuin FDA-virasto on antanut sekä psilosybiinille että MDMAlle läpimurtoluokituksen, koska ne on niin kuin vaan parempia terapiatyökaluja kuin mikään lääke. Okei. Okay. Ja monet tutkimukset näyttää, että vakavasti masentuneiden tai traumatisoituneiden ihmisten lisäksi myös niin kuin terveet ihmiset vois hyötyä, tai niin kuin niin sanotusti terveet ihmiset vois hyötyä niin kuin niistä kokemuksista. Kuinka yksityiskohtaisesti me perataan tämä? Siis me voidaan perata tämä niin yksityiskohtaisesti kuin sä haluat. Otetaan pari pointtia, mitkä tukee tätä ajatusta. 12 erilaatu olevan tutkimuksen mukaan, missä toisessa viipale kuvattiin zen-munkkien syvä meditaatiotilaa ja sitten toisessa tutkimuksessa viipale kuvattiin psilosybiinin eli taikasienien aktiivisen ainesosan vaikutusta, niin ne tulokset oli identtisiä. Oho. Eli molemmat näistä sekä pitkän linjan meditaatio että psilosybiini, niin se sammuttaa aivojen niin sanotun lepotilaverkoston, englanniksi default mode network, joka on periaatteessa tavallaan se niin kuin meidän ego tai niin kuin se äänipään sisällä, joka niin kuin paimentaa ja kritisoi. Joo. Ja
Ja silloin, kun se on veke päältä, mikä myös niin pienten lasten aivot on sellaisessa tilassa, niin silloin, kun se on veke päältä, niin ihminen pystyy, tai niin kuin tavallaan kokemus itsestä irrallisena kappaleena niin kuin muuhun maailmaan hämärtyy ja ihminen kokee ykseyttä tai voi kokea jotain mystistä tai jumalallistakin, mutta ylipäätään se, että se niin kuin minäkäsitys hetkeksi niin kuin häiriintyy, niin silloin todettu olevan tosi positiivisia vaikutuksia. Ihan lyhyesti sanottuna, niin kuin jos tollainen kokemus tehtäisiin niin kuin pakollisiksi vaikka kaikille, niin kuin kun ne täyttää 18, niin maailmassa ei olisi rasismia. Ei olisi kyllä, sitten sotiakaan, mutta sekin käy. Mä en välttämättä niin kuin yhtään kyseenalaista niin kuin. Mä veisin tuon niinkin pitkälle, että tai siis mun mielestä maailma, jos nyt niin kuin parannetaan maailmaa vakavissaan hetki, niin musta niin kuin kaikki ihmiset, jotka haluaa kutsua itseänsä aikuisiksi, niiden pitäisi altistaa itseänsä kerran sellaiselle kokemukselle. Sitten saa olla kakara, jos haluaa. Mut niin kuin, ja sitten taas kaikki, jotka on politiikassa tai bisneksessä tekemässä mitään päätöksiä meidän puolesta, niin niillä sen pitäisi olla vuosittainen virkavelvollisuus. Kovaa. Kyllä. Joo, ja siis naurahdus johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että itsehän olen vailla moista kokemusta ja tämän ikäisenä kaverina, niin tietysti niin meille on nakutettu tietynlainen valistus niin rajusti. Ja kun ei ole perehtynyt, niin noi on todella kiehtovia lähestymiskulmia. Tykkäätkö lukea? Joo, äärimmäisen paljon. Michael Pollanin Salattu mieli, New York Timesin bestselleri, se tuli just Like-kustantamolta suomennettuna. Okay. Ihan mieletön duuni. Siis siinä on koko psykedeelitutkimuksen historia, mikä jo itsessään on niin kuin, mä luulin, että mä tiesin aiheesta paljon ja en mä tiennyt siitä mitään. No. Hyvänä esimerkkin, nyt kuluneen 20 vuoden aikana, kun on alkanut tämä uusi psykedeelitutkimus, niin on tehty noin muutama tusina tutkimusta. Koehenkilöitä, jotka on osallistunut niihin tutkimuksiin, on nyt noin 1000. 50- ja 60-luvuilla tutkittiin myös psykedeelejä. Silloin niitä tutkimuksia oli 4000 samassa ajassa kuin tällä vuosituhannella, ja tutkimuksiin osallistuneet henkilöt oli 40 000. Eli sitä tiedettä tehtiin puoli vuosisataa sitten 40 kertaa enemmän kuin vielä tämän vuosituhannen puolella. Ja sitten se kaikki data haudattiin poliittisella päätöksellä puoleksi vuosisadaksi. Wow. Se on diippiä, että siihen aikaan ei ollut edes masennuslääkebisnestä, mitä niin kuin toi asia olisi haitannut. Se haittaisi pelkästään aseteollisuutta. Nyt se haittaa kahteollisuutta. Aivan. Miten varmaan semmoinen, jos yleistäisi, niin varmaan moni on just kuuluu jostain pahoista tripeistä ja voiko tänne niin kuin, tämä on vaarallista, että mä jään nyt jotenkin tähän ja niin semmoiset varmaan aika suurena pelkona. Joo. Monella, kun sanoit äsken, että mä uskon ihan vakaasti siihen, että meillä on varmaan niin paljon kaiken näköisiä blokkereita ja lukkoja tuolla, mitkä fakkiinnuttaa meitä tietyissä jutuissa ja uskon tosi vahvasti siihen, että jos, siis kaikkihan me ollaan jollain tavalla vinksallaan, mutta sanoit vaikka masennuspotilaan. Joo. Ja sitten NS terveen ihmisen kohdalla, jolla ei ole diagnosoitu vaikka mitään, niin anna joku sellainen esimerkki, minkälaisen avun tai heräämisen sitten niin kuin NS terve voisi sitten saada, että minkälaisessa asiassa. No siis ihan just se, että se minäkuva hämärtyy hetkeksi ja ihminen kokee niin kuin yhteyttä vaikka kaiken luonnon kanssa tai ykseyttä kaiken kanssa, niin kyllä se muokkaa niin kuin maailmankuvaa silleen, että sen jälkeen vaan suhtautuu vähemmän ennakkoluuloisesti vieraita asioita kohtaan, kun sä oot kerran ollut jo yhtä sen kaiken kanssa. Just. Niin. Siinä on noi hyödyt. Ja sitten toinen juttu, se on ihan fakta, että niinku ihmisen aivojen plastisuus, eli niinku tavallaan joustavuus, niinku vähenee iän myötä. Ihan niinku kehossakin. Siis silleen, että me jäykistytään, jos ei venyttele. Mm. Ja
psykedeelit lisäävät aivojen plastisuutta. Eli voisi sanoa, että se on tavallaan niin kuin venyttely. Aivovenyttely. Niin. Ja mitä noihin huonoihin trippeihin tulee, psykedeelejä on käytetty historiassa niin kuin lähes aina seremoniakontekstissa. Ja noi nykyterapiat, mitkä hyödyntää psykedeelejä, niin niiden protokolla menee aika lähelle sitä seremoniaprotokollaa. Ollaan, niin minimoidaan ulkoiset ärsykkeet ja keskitytään siihen kokemukseen. Niin jos sen asian tekee niin kuin vastuullisesti ja pitää huolta siitä, että ympäristö ja oma mielentila on niin kuin passeli, niin silloin ne niin kuin katastrofaalisen huonon tripin mahdollisuus on aika pieni. Mut lähtökohtaisesti tarkoitus ei ole hakea mitään välttämättä niin kuin ekstaattista tai ihanaa kokemusta, vaan niin kuin myös kohdata niitä omia lukkoja, mitkä niin kuin normaalitietoisuuden tilassa voisi olla mahdottomia kohdata. Niin niin ei sen ei ole tarkoitus olla kauhean kivaa. Niin. Mielenkiintoista. No joo, mielenkiintoisia juttuja. Kiitos, että sain puhua tästä. Joo, ei. Ja siis en tiedä, onko sopivista mainostaa, mutta voisin itse sanoa, että mun yksityinen kokemus on ehkä mun elämän niin kuin yksittäinen niin kuin sellainen käänteentekevimpiä asioita mun koko elämässä. Itsellä sama. No missä määrin sä joudut esimerkiksi tämän asian tiimoilta sitten on käyt julkista keskustelua muun muassa tässä, mutta esimerkiksi sosiaalisen median kanavissa tai muissa, niin kuinka paljon joutuu vääntää? Ei kauhean paljon. Mä oon nyt varsinkin niin kuin viimeisen muutaman vuoden aikana yrittänyt olla vähän vähemmän äänes sosiaalisessa mediassa ja varsinkin niin kuin tehdä tietoista pesäeroa kaiken maailman QAnoneihin sun muihin. Hyvä. Joo, niin niin lähinnä aina vaan silloin, kun tulee joku uusi tutkimus, mikä on niin kuin tarpeellista tietoa jakaa muille, niin sit mä jaan. Ja aika vähän niin kuin edes sanon mitään siihen mukaan. Mutta joo, en jaksa vääntää netissä ihan kauheasti. Kuinka paljon noista inspiroi sua sun taiteessa? Hyvä kysymys. Ne kokemukset inspiroi. Mutta niin kuin mä en hyvin harvoin ole yrittänyt niin kuin kuvittaa jotain mun kokemusta. Et ne ei ole niin kuin sillä, että mä yritän maalaa jotain, mitä mä oon nähnyt jollain tripillä. Osittain siksi, että mä en läheskään aina näe kauhean voimakkaita visuaaleja. Ja sitten ne kerrat, kun mä oon nähnyt, niin sit se on ollut niin kompleksista tavaraa, että sitä ei vaan pysty toistamaan, koska se ei ole niin kuin tästä maailmasta. Wow. Niin, ne on niin kuin pakahduttavia juttuja nähdä ja kokea, ja sitten turhauttavia jälkeenpäin, kun tietää, että ei vaan niin kuin riitä kyvyt mitenkään tehdä sille oikeutta. Hienoa. Tämä varmaan ohjelman historian tämmöisen pisimpien ajatustaukojen jakso, kun jää miettimään. Meillä on erittäin kiintoisa hahmo tänään penkissä. Onko Tuomas sulla Tolinille vielä jotain ennen kuin annetaan valtakansalle ja mennään kyselytunnin pariin? Power to the people. Musta voidaan mennä mainoskatkon kautta ihmisten kysymyksiin. Yes, käydään mainoskatkolla. Hei ukot, nyt ylös! Päästä vihdoinkin duuniin! Kyllä, ja säkin voit työllistää itsesi kevytyrittäjänä laskuttamon avulla. Ja hei, Klangin sivujen kautta nyt säkin voit saada halvemman 3% komission. Laskuttamo.com, let's go! Ja tervetuloa takaisin Sonnin taakan pariin. Vittu, mulla oli ikävä tätä. Toista kertaa uuden uutukainen osiomme, eli G-Shockin kyselytuntiin. Nyt pannaan Toliin 10 kysymyksen verran tiukkaan prässiin, josta vastaa meidän kuuntelijat, katselijat, seuraajat ja grillattuamme
vierastamme kysytään häneltä, mikä oli näistä se paras kysymys, joka palkitaan G-Shock-tuotepalkinnolla. Pannaan käyntiin. Ensimmäinen kysymys. Jos Toliin ei olisi graffiti-artisti, niin mitä neljästä elementistä hän mieluiten edustaisi ja miksi? Tanssi. Mä rakastan tanssia. Se on hyvä perustelu jo sinänsä. Joo, ja siis, Flowmo-crewhun. No mä kuulun Flowmo-crewhun, mutta siis jo mä oon kokenut enemmän flow-tilakokemuksia tanssilattialla kuin kuvataiteen parissa. Niin kuin, joo, se on pyhä. Hyvä vastaus. Hyvä. Toinen kysymys. Tärkein kontakti uran kannalta. Nyt saa antaa. Sä tunnet muutaman ihmisen. Muutama ihmisen tavannut tossa. No, ehkä Alan Kett, Stress Magazinein perustaja ja Miami Museum of Graffitin perustaja. Se laittoi kyllä myös kompleksin pystyy Mark Ekolle siinä välissä, mutta se on mun lähimpiä kavereita Jenkeissä, tai sen luo mä oon asunut joka kerta, kun mä oon siellä. Ja, wow. ja sen guest listeillä mä oon aina ulkona, kun mä oon siellä, koska se ei itse ehdi. Hyvä. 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 Hyväksymme. Tää on aika hyvä filosofia. Kiinnostaa vierastamme, niin mikä saa jatkamaan kautta motivoi eteenpäin? Aika hieno tommonen avoin. Mikä saa jatkamaan ja motivoi eteenpäin? Wow. Nyt pitäisi sitten keksiä jotain tosi kuolematonta. No, kunhan sitä nyt lopettaakaan voi. Se oli aika kuolematonta itse asiassa. Sitä sitten soveltamaan. Niin. Seuraava kysymys. Mikä biissi tai muu työsi on ollut sulle yksi merkityksellisimmistä ja miksi? Luvalla sekä ilman. Mennään helpolle ja sanotaan nyt tämä mun tuorein työ Espoon kerran halleille. Se oli ensimmäinen ison mittakaavan muraali 4 vuoteen. Oli ihan hirveä nälkä. Kokeilin nyt uutta tekniikkaa ja se natsasi aika hyvin. Niin tällä hetkellä se. Hyvä. Hyvä. Taitaa olla muuten aika hieno. Hienoja kaikkineen, mitä siellä on nähtävillä tällä hetkellä. Se on näyttävä kokonaisuus, kyllä. Kysymys numero 5. Mielipide legendaarisen Banksin teosten kaupallistamisesta. No, Banks ei ole ensinnäkään itse sitä periaatteessa tehnyt. Okei, onhan siinä ollut se sen agenttipykäläs, mutta jonkun tästä ajasta olisi kuitenkin kulunut nousta sinne niin kuin mainstream-huipulle. Niin Banksy on mun mielestä todella hyvä vaihtoehto niin kuin raivaamaan tuota tietä. Se on just riittävän valmiiksi puraskeltua ja niin kuin silleen, että kaikki dikkaa helpolla. Cool. Kenen kanssa haluaisit vielä tehdä yhteistyötä ja mitä se voisi olla? Suluissa Suomesta tai ulkomailta? Suomesta Alvar Gullisheenin kanssa ehdottomasti. Me ollaan tehty yksi yhteistaulu 2017 ja se meni niin maaliin, että niin kuin on ollut keskustelu, että tehtäisiin lisää, mutta Allulla on ollut omia progiksi. Vähän turhankin paljon nyt, jos muut kysytään, mutta mut toivottavasti sen kanssa. Katariina Sourin kanssa myös. Meillä on yksi kollabo kesken. Mä tekisin mun isän kanssa mielellään lisää. Me ollaan tehty vaan yksi setti 2005. Liikkuvaa kuvaa mä haluaisin tehdä mun veljen kanssa, mutta se ei taas halua tehdä liikkuvaa kuvaa. Se on studiopäällikkö. Sitten jos aletaan käydä noita jenkkimestareet läpi, niin me ollaan täällä vielä huomennakin. Noin, uusi podcast. Jenkeistä, Futura 2000, Dodge Green, Euroopasta Mode 2.
Selvä. Jatketaan samalla linjalla. Kovimmat suomalaiset taiteilijat tällä hetkellä. Hirveet aina pistää niin kuin nostamaan. Tee lista. Mä oon niin huono nimissä. Kovimmat suomalaiset taiteilijat. Nyt pitäisi saada kilauttaa kaverille. Mä en osaa kuvata. Siis tää on entinen kuvataideakatemiasta valmistunut suomalainen miespuolinen taiteilija, joka on käsittääkseni kuollut hukkumalla. Mulle ei tule sen nimi mieleen. Mä oon viimeksi nähnyt sen töitä Salossa olleessa näyttelyssä. Ihan päräyttävää matskua. Se ainakin, mutta vitsi mulla. Mennään tuolla. Mennään sillä. Mennään tuolla. Miten kuvailisit psykedeelien muokanneen suhdettasi taiteeseen ja taiteeseesi? Suhdetta taiteeseen. Siltä osin, että luulen tunnistavani muista taiteilijoista niin kuin samat harrastukset. Otetaan esimerkiksi vaikka Hilma af Klint tai Gustav Klimt, joita molempia fanitaan paljon. Oma taide, se on ainakin ihan mun faijankin arvion mukaan syventynyt mun ensimmäisen ayahuasca-kokemuksen jälkeen. All right. Nyt on muuten kova. Mitä muuttaisit yhteiskunnassa? Ollaanko me nytkin huomenna täällä? Panna lista. No. Siihen kuolematon kanssa. No muuttaisin yhteiskunnassa sen, että jos haluaa nimittää itsensä aikuiseksi, niin pitää altistaa itsensä yhdelle psykedeelliselle kokemukselle. Ja että kaikki päättävän tason ihmiset politiikassa ja bisneksessä altistaisi sitten se vuosittain sille. Mä toivoisin myös, että demokraattinen järjestelmä olisi suorempaa ja sellaisen trend. Ja sitten kun tämä psykedeelikokemus on jo vähän yleistynyt ja ihmiset ehkä haluaisi tai kokisi luontaisemmin sellaista kollektiivista vastuuntuntoa enemmän, niin siinä vaiheessa myös suorempi demokratia olisi tosi hyvä juttu. Miten diippiä psykedeelille altistamista sä niin kuin toivoisit? Silleen mikrodeossaamista vai DMT:tä? Mystinen kokemus. Siis se, että se lepotilaverkosto sammuu. Ihan sama niin kuin millään miten, mutta niin kuin, sahan sen niin kuin saavuttaa vaikka meditaatiolla, mutta siihen menee vaan 10 tai 20 vuotta päivittäistä treeniä. Semmoista venyttelyä. Se on hidasta venytystä. Sulla on viimeinen. Mulla on viimeinen. Jos saisit vapaasti valita minkä tahansa paikan maailmasta, johon saisit vapaasti taidettasi ja se pysyisi siinä ikuisesti, niin mihin ja mitä tekisit siihen? Wow. Semmoinen helppo. Joo. Varmaan New Yorkiin jotain. Otetaan nyt vaikka arvalla siitä Houstonin kulmasta se DKNY Billboard-seinä. Se voisi olla hyvä pohja. Ihan kohtuullinen. Vaikka se, ja mulla ei kyllä aavistustakaan siitä sisällöstä niin kuin näin suorilta. Tosi hyvä kysymys, mutta en tiedä. Sitä ideaa pitäisi kypsyttää jonkun aikaa. Luultavasti jotain, millä mä haluaisin kommunikoida jotain hyvin oleellista ihmisyyteen liittyvää. Hieno vastaus. Upea vastaus. Jani Tolin, näistä 10, mikä Kosket tienit? Saan mä nähdä ne uudelleen. Saat.
kyllä tämä melkein menee kivisakset paperiksi tuon niin kuin 8, 9 ja 10 välillä. Mennään tuolla 9. Eli mitä muuttaisit yhteiskunnassa? Joo. Sinä! Sinä, joka kysyit, mitä hän muuttaisi yhteiskunnassa, G-Shock-tuotepaketti on tulossa. Klangi ottaa sinun yhteyttä ja sumplii nämä, miten palkintosi saat, mutta onnea voittajalle. Kiitos kaikille kysymyksien lähettäjille. Niitä tuli todella paljon. Nämä 10 oli vaan se jäävuoren huippu. Jatkakaa samaan malliin. Ensi viikolla paljastetaan taas seuraava vieras, jolle pääsette lähettämään kysymyksiä. Ja nyt... Siitä sait. Artisti, katutaiteilija... Kuvataiteilija, suomalaisen hip-hop-kulttuurin grand old man, Jani Tolin. Kiitos todella mielenkiintoisesta vierailusta. Kiitos teille todella paljon, että sain olla äänessä. Kiitos Tupi. Kiitos. Tämä oli taas nastaa. Ei ensi, mutta seuraavalla viikolla me nähdään taas. Sonnin taakka kiittää kuittaa. Moi moi. Piu, piu.